Mä oon Peppi. Ja mä oon Mimmi. Me ollaan More to Love, eli Spin FM:n ihanat aamujuontajat. Tää on Kokoniemi Snow Festival 2010. Täällä tänään päivätapahtumassa muun muassa Snowtube-kisaa. Paavo Pesusienen kanssa käytiin jorailemaan äsken Paukkumaissi-orkesterin tahtiin. Sen lisäksi myöskin moottorikelkkailua, potkukelkkailua, vaikka minkälaista. Täällä voi laskea, täällä voi syödä, juoda, pitää hauskaa perheen kesken. Eli tää päivätapahtuma on tarkoitettu koko perheelle. Sitten on Big Air lumilautakilpailua. Illaksi tänne Kokoniemme on pystytetty myöskin lämmitetty teltta. Mitä Mimmi, mitä siellä on? Siellä esiintyy esimerkiksi Fintelligence, Deep Inside, Shirley Temple ja Axel Smith. Sami Hedberg heittää myös stand-up-keikan. Me ollaan saatu tänne Bäkkärille nyt Deep Inside. Täällä on Johannes. Sano moi. Moi. Jukka. Moi. Ja Tero. Moi. Miltä näyttää esimerkiksi teidän kesä? Meinaatteko te festarikeikkoja heittää? Joo, kyllä, ja tarkoitus olisi vielä lisää saada sinne, että siellä on muutamia jo ihan kivoja Vanaja-festiä ja mitä muuta, siellä on Kalajoen juhannusta ja tollasta, mutta kyllä ehdottomasti. Mites sitten muuten niin kuin levy, ootteko te ruvennut kirjoittaa? Joo, mä oon jo periaatteessa hahmoteltu levy tässä niin kuin jo viimeinen puoli vuotta, mutta nyt ruvetaan niin kuin todetella. Jos se tämän vuoden loppuun, niin ensi vuoden alkuun. Kertokaa, millainen show tänään on tulossa täällä Kokoniemessä? Sehän tulee olemaan hurjaa, että siellä on lavalla kaikkia uusia juttuja. Ja... Mitä uusia juttuja? No, ei voi kertoa. Hei, teillä on uusi levy ulkona. Miltä tuntuu? Oliks paineita tehdä tätä uutta levyä? Itse asiassa ei ollut ollenkaan, ei oikeastaan tehty sitä, mitä meiltä odotettiin, vaan me tehtiin enemmänkin niinku just sitä, mitä haluttiin. Ja se oli vähänsä aika paljon paineita. Et löytyi semmoinen hyvä linjaus, että mitä me haluttiin, että toi levy soundaa, ja sitten ruvettiin vaan toteuttaa, että ei ajateltu turhaan. Niin mikä on tällä hetkellä teille semmoinen biisi, mikä on kaikkein kivointa esittää keikoille? Et mikä on semmoinen, mikä saa niinku jengin tanssia oikeesti ihan sairaasti? Siis tohon on helppo vastata, että tietysti, että mikä boogie, että se on tosi hauska vetää ja jengi innostuu siitä ihan täysillä, että se on tosi hyvä fiilis tulee siitä. Meillä on Axel Smith täällä, joka haluaa huomioon. Päinvastoin. Mut sulla on kohta keikka. Mitä me voidaan odottaa sun keikalta? No siis mulla on niin vähän vaatetta mukana, että mä ainakin vedän täysiä ihan vaan sen takia, että mulla on pakko saada lämpöä päälle. Mites Axel, sulla ilmestyy levy tuossa huhtikuussa? No miltä se tuntuu? No sanotaan, että ei ole varmaan parempaa fiilistä ollut ikinä. Siis tämä on ollut ihan mieletön niin prosessi mielessä, se on kestänyt vaan ihan älyttömän kauan. Musaa mä oon tehnyt aina, mutta sillä että nyt on niin kristallisoitunut se, mitä mä haluan tehdä ja löytyy oikeat tyypit. Ja 3,5 vuotta ollaan tehty, että niin, tää on tämmönen Iisakin kirkkoprojekti. 7.4. vihdoin voi olla aika hyvä fiilis, kun sen levyn saa käteen. Ja sitten kuitenkin mä perustin oman levyyhtiön tätä varten ja niin tein vähän niin kuin kaiken itse niin kansista eteenpäin. Ja hyvä, että en ole siellä prässäämässä jossain Saksassa tällä hetkellä niitä levyjä, mutta kiitos Axel Smithille, hän on hurmaava. Axel, sä oot todella ihana. Hän on ihana.